Mitä muistatte siitä, kun olette ekan kerran tavannut toisen? Sitten on niin pahoin. Mutta onko se ollut jossain Tepsis vai? Joo, se oli Tepsis, se oli TPS Flyers. Ja, niin oli muuten. Mä muistan, mä tulin silloin joskus pelaamaan johonkin turnaukseen. Niin olikin. Silloin me varmaan tavattiin ekaa kertaa. Joo. Tänä ei suostunut pelaa mun kanssa, aina Rane pelasi tota. Oli varmaan pakki. Rane oli silloin tosi pieni vielä. Ei oo enää. Eli silloin oli kyllä. Katsotaan vähän, että minkälaisia fiiliksiä teillä on toisistanne. Siellä saattaa olla pahojakin kysymyksiä joukossa. Ei mitään, kumpi uskaltaa aloittaa? Mikä dinosaurus? Mikähän iso mies on T-Rex? Kauhean kokonaan. Tärkein asia. Mikä voi olla? Vähän outo valinta, Sherwoodin mailat. Se on varmaan, mutta homma toimii, niin homma toimii, niin niillä mennään. Oudoin peliä edeltävä rituaali. Tehdään ensimmäiset 3-2 kierrot, niin Rane menee siihen keskiympyrään, se ottaa kaksi kiekkoa, heittää lätin toiseen suuntaan ja sitten se jatkaa matkaa. Joka kerta, ja sitten se osuu johonkin jalkaan se lätty aina. Tahan odotan, että 6-2 tulee. Nilkkaa. Mikä kummeli haamo? Timo Silakka. Se on, tulee apteekin hyllyt. Se on Silakka, se painaa töitä ja työmoraali on kunnossa ja coachitkin kunnossa. Joo. Se tulee heti. Urheilua, kun tuntuu kiinnostavaa. Heti vielä, heti tuli vielä. Mikä eläin? Hirvi. Moose. Se on kyllä. Suomen iso eläin. Minkä biisin Arsi laulaisi karaokeessa? Jotenkin mä näen, että sä olisit semmoinen, ketä vetää Tina, joku. Tinaa kengätyttö. Joku se tai kuka keksi rakkauden, sä laulaa sitä. Tämmöinen, mä heitän. No vähän herkempää. En ole ehkä kuullut. Niin, mä luulen, että Arsi löytäisi joskus 3:30 aamulla löytäisi. Hienoin maali uralta. 26.6.2022. Toinen erä. Game 6. Tampa Bay vastaan. Voittomaali. Stanley Cup voittomaali. Mä en muista päivämäärä kyllä. Mä en muista päivämäärä. Paras yhteinen muisto. Itse täällä oli jossain se kuva. Toi. Kyllä. Toi on paras yhteinen muisto. Mikä? Tämä? Niin. Joo. Ostetaan. Mulla on vaan Arsista kuvita. Sä oot valinnut. Mä otan tätä mukkaa mutta. Mulla jäi täällä.